Eli yrityksen nimi tosiaankin on Greenfuel Nordic, ja voitaisiin tietysti vapaasti suomentaa, että vihreää polttonestettä Pohjolasta. Se on aivan hyvä suomennus tälle meidän yritykselle ja kuvaa myöskin sitä meidän investointiohjelmaa ja mitä me ollaan tekemässä. Minun esityksen nimi sinänsä on puusta öljyä. No, tässä vaiheessahan kaikki järkevät ihmiset varmaan ajattelee, että onko mitään järkeä, onko taloudellista järkeä Suomen toimintaympäristössä tehdä puusta öljyä? Tämä on niin kuin oikea kysymys tässä vaiheessa tätä minun esitystä teiltä, ja vastaan siihen. Toisaalta syy, miksi me täällä olemme tekemässä vallankumousta. Historia näyttää, miten radikaali vallankumous tästä tilasta alkoi tänä päivänä. Tuon teille esille kolme asiaa, jotka minun mielestä ovat rajoittaneet aika isolla osalla teollista vallankumousta Suomen toimintaympäristössä. En sen vähempää kuin kolme asiaa, jotka ovat estäneet, että meillä ei ole teolliset työpaikat lisääntyneet oleellisesti ja sitä kautta saatu hyvinvointia Suomeen. Tällainen on minun esitelmä. Jotta ymmärretään Greenfuel Nordicin hiekkalaatikko, niin katsotaan hiukan tätä makrotason asioita. Ja me kaikki jo tänä päivänä olemme nähneet ja uskon, että meillä on konsensus näistä isoista makrotason trendeistä. Trendeistä, mitkä on yli maailman samoja. Puhumme ilmastonmuutoksista, väestönkasvusta, öljyn riittävyydestä, hinnasta, ruuasta, tehdäänkö energiaa ruokakanavasta ja sillä tavalla. Kaikki me tästä puhumme, kaikki me tunnistamme nämä sanat, mutta mitä me teemme? Teemmekö me mitään? Aidosti. Meillä Greenfuel Nordicissa koko meidän liiketoiminnan strategia tukee näihin makrotason isoihin asioihin, koska nämä samat asiat valuvat Suomen toimintaympäristöön. Ja on uskottavaa perustaa liiketoiminta ja investoinnit tällaisiin isoihin kymmenien vuosien aikahorisontteihin, koska yksittäinen poliitikko ei niitä voi muuttaa siinä mielessä. Eli minä uskon vahvasti, että olemme siirtymässä biotalouden aikaan. Tänä päivänä tässä tilassa, joskus joku kirjoittaa historiaa, oli ihmisiä, jotka puhuivat biotaloudesta, murroksesta, edellisestä teollisesta ympäristöstä, mikä se nimi sitten liekkään, olkoon se ICT tai mikä tahansa, biotalouteen isossa mittakaavassa. Teolliset symbioosit, mistä tarkemmin tänään puhumme, on hyvä työkalu mentaalisesti ja käytännössä ohjata meitä tähän ympäristöön. No mennään suoraan niihin asioihin, mitkä on niitä rajoitteita tänä päivänä. Voi olla hiukan subjektiivista, mutta jonkun verran kokemusta kuitenkin on näistä asioista. Eli merkittävät vallankumoukset, teolliset vallankumoukset, eivät lähde nykyisistä isoista globaaleista pörssiyrityksistä. Aika suoraa tekstiä. Itse olin 25 vuotta töissä globaalissa pörssiyrityksessä, ympäri maapalloa asuin, vedin liiketoimintaa. Perustuen siihen kokemukseen, se on kaikissa sama. Syy, miksi se ei voi lähteä tällaisesta yrityksestä, on se, että ison globaalin pörssiyrityksen pitää pystyä erittäin tarkasti ennakoimaan seuraavan kvartterin ja sitä seuraavan kvartterin ja sitä seuraavan kvartterin tulos. Ja mitä tämä tarkoittaa? Ei voi ottaa riskejä. Koska jos otat riskejä, teet jotakin uutta, sinä riskeeraat tuloksen. No mitä tämä tarkoittaa? Yrityksen toimintaprosessit, ohjausprosessit tehdään sellaiseksi, että on täysin mahdotonta tehdä riskipäätöksiä. Ja mitä se taas tarkoittaa, yritykseen valikoituu sellaiset henkilöt töihin, jotka noudattavat sääntillisesti näitä toimintaprosesseja, eivätkä edes haasta niitä. Ja kaikki toimii hyvin. Kaikki toimii aivan kuten corporate policy sanoo, ja sitä saa mitään tilaa.
Mutta eihän tällaisesta ympäristöstä pysty niin kuin löytämään uusia ituja, uusia asioita. Vaikka siellä on erittäin viisaita ihmisiä, niin viimeistään se toimintaprosessi tappaa se uuden idun sieltä. Eli kyllä ne vallankumoukset tulee uusista yrityksistä, iduista, mihin tulee ihmisiä ja sitä kokemusta näistä isoista pörssiyhtiöistä, jossa ne on nähnyt, mitä siellä tapahtuu, ja nimenomaan vielä poikkitieteellisesti usealta eri toimialalta. Siinä kun se tieto kumuloituu, ja sitten kun nämä ihmiset eivät tuo mukanaan niitä toimintaprosesseja, niin hommahan toimii hyvin. Tämä on ehkä se ensimmäinen asia sinne taululle meikäläisen puolelta. No toinen asia. Kun tehdään jotakin uutta, pitää saada tuloksia nopeasti aikaan. Joka tarkoittaa sitä, että ei saa olla semmoinen analogia, että kun tehdään uutta, pitää alkaa tekemään tutkimusta, kehitystä. Ehkä 3 vuoden, 5 vuoden päästä täältä tulee joku tuote tai palvelu, mitä minä myyn. Ei kellään riitä liiketoimintapuolella rahat tällaiseen toimintaan ja rahoitusta. Jos jollakin riittääkin rahat, on sen verran deep poketti. Niin aivan varmasti siellä on 3-4 muuta kaveria ajanut vasemmalta ja oikealta ohi jo. Ja se on vanha juttu, millä sä tulet markkinoille. Eli kannattaa adoptoida jo valmiita kaupallisia ratkaisuja maailmalta siihen toimintaympäristöön, mihin ne tuo. Ja sen tehdään me juuri Greenfield Nordicilla. Me tuomme kaupallisen teknologian Pohjois-Amerikasta, 20 vuotta ollut siellä jo käytössä, Suomen toimintaympäristöön. Ei mitään teknologiariskiä. Voidaan mahdollisimman nopeasti tehdä tuotantolaitoksia isossa mittakaavassa. Ainoa rajoite on tietysti eurot, mihin minä kohta tulen. Eli ei ole muita rajoitteita niin kuin rampata kapasiteettia ylös. Eli pyörää ei todellakaan kannata keksiä uudestaan. Adoptoidaan sieltä, otetaan se perustasoksi, mennään kaupalliseen tuotantoon ja sen jälkeen lähdetään kehittämään siitä eteenpäin ja ehkä myydään sitten parempaa, isompaa pakettia maailmalle teknologiavientinä. Suomi on vaan sellainen toimintaympäristö ja tietyt toimintaprosessit ja tietyt rahoitusmekanismit ohjaavat siihen, että pyritään tekemään kehitysprojektin päälle kehitysprojektia ja taas päälle kehitysprojektia. Kaikki tämä on hyvää ja näin, mutta ei sillä sitä isoa muutosta tehdä. Siinä toinen pointti sinne taululle. Ja kolmas, raha. Se on niin kuin selvä juttu, meilläkin 50 miljoonaa euroa maksaa yksi jalostamo, että ei Suomesta sitä riskipääomaa löydy, mutta onneksi on muita maita. Eli se pääoma löytyy, kun menee sen hakemaan. Mutta kyllä tänä päivänä, kun kaikki ei kuitenkaan ole riskipääoma, se investointi, niin tämän päivän pullonkaula, tämän tyyppisissä investoinneissa, missä ei ole vahvaa tasetta, niin kuin eihän meilläkään voi olla vahvaa tasetta kuin aloittava yritys, niin pitää saada niin kuin pankista lainaa. Se on vaikea. Pankit ovat, ei pelkästään Suomessa, mutta laajemminkin, rakentaneet sellaiset valvontaprosessit sisäisesti, ja he toimivat aivan oikein niiden mukaan, että kaikelle lainalle tänä päivänä myöskin projektirahoitukselle pitää olla 100-prosenttinen vakuus. Eihän sellaista ole, jos ei ole tasetta tarjota siihen. Eli tämä on yksi ja ehkä suurin pullonkaula, tämmöinen realistinen taktinen pullonkaura Suomen toimintaympäristössä yhtään isommille investoinnille, teollisille investoinnille. Osa pankeista näkee jopa teolliset investoinnit huonona investointeina. Että se ei ole välttämättä enää sitä tulevaisuutta, mutta se nyt on varmaan niin kuin tiedon puutetta. Eli tälle alueelle tarvitaan aivan uusia instrumentteja, varmaan uusia toimijoita, jotka tulevat tähän projektirahoitukseen pelaamaan, eikä pelkästään maatasolla, vaan laajemmalla tasolla. Todella ilolla kuuntelin tässä, että EU-tasolla jossakin mietitään mahdollisesti uusia instrumentteja. Toivottavasti tulevat nopeasti vastaamaan tähän haasteeseen. Okei, eli mitä me tehdään yhtiönä? Me tehdään puusta, eli metsästä saatavasta biomassasta, toisen sukupolven nestemäistä bioöljyä, joka raaka-aine ei kilpaile elintarvikeketjun kanssa kaupallisella teknologialla. Tämä öljy tulee korvaamaan fossiilista
öljyä ja kaasua erityyppisissä sovelluksissa. Näin yksinkertainen on tämä meidän hiekkalaatikko. Kun ajatellaan tätä symposiumia, mistä puhumme, niin me voimme ottaa raaka-ainetta joko suoraan sieltä metsästä, tai sitten jonkun esimerkiksi mekaanisen metsäteollisuuden sivuvirroista. Ne on yhtä arvokkaita raaka-ainepohjia meille. Ja taas se bioöljy, mitä me tuotamme, niin se käy suoraan jo tiettyihin loppusovelluksiin, mutta se on myöskin raaka-aine tulevaisuudessa monen erityyppisen sovelluskohteelle, kemian teollisuuteen, liikennepolttoaineeksi, laivoille ja niin edelleen. Eli olemme aika hienosti niin kuin tämän aihepiirin ytimessä ihan konkreettisesti tässä. No mihin me vastaamme? Miksi on järkeä Suomen toimintaympäristössä tehdä tällaisia investointeja? Energiaomavaraisuus. Kaikki itsenäiset maat varmaan haluavat, että heillä tietyllä tavalla olisi se ruokapuoli niin kuin varmistettuna, mutta että he olisivat mahdollisimman hyvästi energiaomavaraisia. Energiaomavaraisuudessa on kaksi aspektia. On energian saatavuus ja energian hinta. Eli jos tulee niin kuin iso taloudellinen kriisi esimerkiksi, niin nämä on tärkeitä asioita. Jonakin päivänä meillä on 20 biojalostamoa Suomen toimintaympäristössä. Silloin me pystymme 1 miljardin, tuosta 5,5 miljardin kauppatasehaasteesta korjaamaan. Hajautettu energiantuotanto, tekninen konsepti, mikä me valittiin, mahdollistaa, että me voimme viedä nämä jalostamot lähelle raaka-ainetta ja voidaan minimoida sitten nämä raaka-aineen logistiikan kustannukset. Viemme työpaikkoja eri puolille Suomeen, metsäiseen Suomeen. Olen leikillisesti sanonutkin, että itäisestä ja pohjoista Suomesta saattaa tulla se arabimaa tai se alue Suomeen, josta Kehä kolmonen on riippuvainen tai sen sisäpuoli, kun yleensähän se on toisinpäin. Aika näyttää. Uusi jalostuspolku arvokkaalle metsäomaisuudelle. Perinteisesti se on sahateollisuus, kemiallinen teollisuus, mistä tulee kartonkia ja paperia, lämpölaitokset, missä sitten tehdään sähköä ja kaukolämpöä. Öljyn tekeminen siitä samasta raaka-ainepohjasta eri jakeista on nimenomaan 4. ison mittakaavan aito jalostuspolku, joka takaa sen arvokkaan metsäomaisuuden arvon säilymisen tulevaisuudessa. Yksi tärkeimmistä asseteista, mikä meillä Suomessa on. Ympäristönsuojelulliset näkökohdat on hiilijalanjälki, täysin rikitön polttoaine, välittömästi euroiksi laskettavissa teollisuudessa, mutta toisaalta myöskin säästämme ympäristöä tuleville sukupolville. Eli meidän visiona on nimenomaan, meillä on ensimmäinen projekti hyvässä vauhdissa menossa Iisalmessa, tuolla itäisessä Suomessa, 2014 loppupuolella tulee öljyä ulos siellä isossa mittakaavassa. 20 jalostamaa jonakin päivänä on Suomessa. Katselemme myöskin näitä lähialueita tässä. Tämä on aito juttu. Tämä on aito juttu ja konkreettinen esimerkki, kuinka siirrymme biotalouteen. Kiitoksia.